Sperros pördes varspudros perdos pudris putros pudris pöttö. Joni Borsdoas da kuuluu golisdelua. Ei vittu Viljami dd. Mageduli hakemaan velkoja d. Ei vittu Joni se onkin julkubbe xdd. Ho, ongos täällä kilttejä Jonneja d. Bukilla onkin säkit täynnä ddxd. Ei vittu Puggi anna lahjat tai saat durbaas xd. Bukilla on tässä poikien lähettämä kirja jossa lukee. Toivotaan joululahjaksi ES. Noivopi Viljami Dubstep Joseppi ja Joni Paalin narun korjanderi d. Pojat saade kyllä ensin laulaa Bukille tai ei tule lahjoja xd. Ei vittu Joni xd lauletaan niin saadaan bärinä juomat. Ei vittu Viljami, okei, xd. Jouluukko valkoparda vanha Puggi, käypäs tänne pelkää mankeandaa sulle selkään. Ebin, laulu oli 5/5 tässä deille lava ES xdd. Buggi on paras d ja joulu, xdd.